päivä yleisövuorossa on Jean-Michel Ajon. Kansainvälinen kutsukilpailu ryhmäjalimiverisille 1609 metriä lähtöauton takana. 8 huippu lämmin veristä. Fama Kuritte, Antti Teivainen, Paradis Cordier, Jean-Louis Labine, Marathon Man, Mika Fors, Fotokoppi, Ari Moilanen, Camilla Haines, Petri Ingves, Express Meret, Pekka Korpi, Premier Steed, Jean-Michel Bazir, Elmikko, Jarmo Immonen, vajaat 100 metriä starttiin! Lähtö hyväksytään. Yksi Fama Kurit. Antti Teivainen päräyttää kärkeen. Kakkosena tulee numero 4 Fotokopi suunnistaa johtavan kantaan ja vauhdilla matkaa myös 7 Premier Steed. Jean-Michel Bazir tulee nyt kärkihevosen ulkopuolella. Fotokopi kolmantena, neljäntenä tulee numero 2 Paradis Cordier. Pitkässä letkassa mennään, joten vauhti on hurjaa. Fama Kurit, Antti Teivainen, Premier Steed tulee kakkosena, laukka numerolle 4, Fotokopi ja avauspuolikas on mielenkiintoinen ja se on 06,5. Kierros matkaa maaliin, Fama Kurit, Premier Steed seuraa. Jonossa 2 Paradis Cordier, sen takana ne 5 Camilla Haines, kaksinkertainen voittaja. Tätä seuraa 3 Marathon Man ja pitkässä letkassa jatketaan. Express Meret Pekka Korpi tulee pääjoukon hännillä. Takanaan numero 8 EL Mikko ja muista on jäänyt 4 Fotokopi. Viimeiselle takasuoralle mennään. 700 metriä matkaa maaliin. 1 Fama Kurit, sen takana 7 Premier Steed ja 1000 metrin väliaika on 0,85. Hurja on tempo Jean-Michel Ajossa, 2009 viimeinen puolikas käynnistyy. Fama Kurit sen takaa nyt reissuun 7 Premier Steed. Lähinnä tulee numero 2 Paradis Cordier, sen ulkopuolella on 5 Camilla Haines. Tätä seuraa numero 3 Marathon Man, joka suunnistaa 3.-4. Camilla Haines, Peter Ingves tulee 3. rataa ja nyt on 7 Premier Steed saamassa otetta. Siirtyy kärkeen Jean-Michel Bazir ja Premier Steed johtaa valjakon mitalla. 2 Paradis Cordier, ranskalaisvieraat jyräävät. Kolmanneksi nousee Marathon Man. Voittaja on 7 Premier Steed.